pitäisi kai olla kylmä, koska normaali ruumiinlämpöni on vain 36, mutta kun saan viereni miehen, jolla 37 on normaali lämpö, silloin sytyn jalan käydä kuumana. Pienikin kosketus polttaa niin, että tunnen sulavan. Miten kävikään sitten, kun uroksillani kuumetta 41? Ainakin lämpö nousi vielä lisää. Luulin, että edes kurkusta olisi mihinkään siinä kuumuudessa. Vähän pettyneenä kömmin sänkyyn oman peittoni alle ja aikana hyväilin itseäni. Rakkaastani huokui lämpöä, johon olisin halunnut upota. Mieleni teki kokeilla kädellä kuumaista meisseliä. Himoni kasvoi ja tunnelini kostui potilaan huokaillessa ja pyöriskellessä kuumehoureissaan. Odotin ja halusin, en saanut unta. Pyöriskelin tunnin verran kiimaisena itseäni hyväillen, sormet syvällä tunnelissani ja rintojani puristellen, kuumaa kurkkua janoten. Yllättäen mieheni nousi istumaan huokaisten. Vajoten saman tien puoliksi päälleni makaamaan. Vihdoin uskalsin varoen kokeilla ja hyväillä tuota tulista vartaloa. Annoin käsieni seikkailla kuumalla selällä, niskan kosteita karvoja hyväilen hiestä märkään pyllyvakon asti. Suullani ammuilin rinnan kiinteät nepparit imettävikseni. Maistelin alavatsan suloisen suolasta makua hitaasti nautiskellen. Mieheni alkoi hourailla ja puristi minua tiukemmin kainaloonsa. Hitaasti laskeudun alaspäin, pyörittelin kieltäni navan ympärillä ja etusormellani kieputtelin kosteita karvoja kuuman patukan ympärillä. Lopulta uskalsin päästää kieleni seikkailemaan tulisena sykkivälle terskalle. Onnesta hymisten nuolin suolaisen makeat ja kuumat ilopisarat samettisevalta kurkunnupilta. Itsekin olin jo aivan märkä ja alapääni vaati kurkkua sisälle, mutta en vielä halunnut riistää tätä harvinaista nautintoa sultani. Pyörittelin kielenkärjellin suloisen silkkistä terskanaukkoa ja etsin käsini karvaisen pallit hyvältäväkseni. Tutkin kielelläni jokaisen sentin kuumasta kurkusta, imin ja vatkasin hurmiossa kiimaisen tunnelini kouristellessa. Äkkiä kultani syvään huokaisten keskeytti nautiskeluni ja veti minut päällensä istumaan. Hitaasti annoin vaativan sykkivän kivikovan tuliseipään painua sisälleni. Hetken ajan vain nautin kuumasta herkusta sisälläni, mutta pian aloin heijata kiimani tahdissa. Nostin ja laskin persettäni kiihtyvällä tahdilla. Lopulta raju orgasmini pakotti minut liikkumaan singerin lailla ja silloin kultanikin purki tulisen lastinsa syvälle kuumana värähtelevän tunneliin. Heräsimme aamulla samassa asennossa, edelleen kuuma ja kova kurkku sisälläni vaati uusintaa, ja sitähän se saikin. Ratsastin itseni ja urokseni jälleen huipulle asti,